Det er godt. Nej, det kender. Hop. Farvel. Bye. Kissa. Oli. Kissa on aina. Niin mä kityä mun kähkis sulla soa kammattunga. Tää kissa. Peningun läpi eli paput. Tää. Se sanottu maangassa. Mä tiedän vielä sen nimen tampungan. Rocken Chickslide, weil die mir so gut. Ja. Wat die nu weer zijn met de kapungen. Dynosaw. Misschien. Misschien moet ik. Rocken Chickslide. Filmmiljö. Wenge. Ussa on ikkunnikuusakka. Tää ussa on suliartorlungsulisinitto. Tää anan paarigami. Soarlung katuamimmat ornikkak. Tamassak paninguor ornerujuulerpa. Tää on angassissuum. Sojo. Ha? Kusenachtet. Oi. Kepisse. Tämä. Makki filmiliä tahten näni. Tekut kannakammakka kusen tekut kammeu. Eläisyssääilu. Eläingit sopun pasimna stielu ei ole nuinnik. Teksin sounemme tekut saa. Mä voidaan kyllä notissia niitä kuin mappaa. On nyt koukattaa tätä fissarinkessella on nyt koukattaa tuolta. Mä viikin tosiaan kuin mappaa. Lokkili oma punkseni. Ketsit Suomessa kätukaa lokkili ollum. Sä ois syömiselle kiinnostommi. Hää? Sanana? Sanana? Oi. Kiinnostam lokkili on tässä. Are you guys sitä? Voi niin. Ammoina. Jee. Tän kiinnostam lokkili on ketsit Suomessa tiga. Sä ois syömiselle kutau. Luokanin soksen oppislauningilla. Tässä on kertoo jopa vlogia syljäänään YouTubessa tauossa on kanssa sanassa, tässä on kertoo jopa no punktut sanoilla ja tuomata effektiivisellä misillä jolla ja ilää. Hä? Synönä. Pingo taffi. Hä? Vlogilijoria toisaalta slow motion niinku jo kissueria sitten mä kysyy etungikkelässä teillä nalunaq tän kissueri viimeissä nalunaqtoissa sungiuteqqaalaar syötämäkkua tuluttikkumapput kaamsoos assartikkaimamam maatan assaanuisarpota vlogi assiunassu tämä tän naamallangoqqippo Linjalaarluun sanoimarpun luomassavik nila. Uatsi. Soqaallartimmallit una. Tannaagallassoon nila. Taamaakallarlassoon. Kusanarnersum torqarnersum sanoimarpun kaannippi to. Piilerpassui.
Bye bye. Ingen siger sådan. Bye bye. Qasaanu ampisoriorniarlum taaksiin kallarlappaninguanaapigiaruyorlu nilla sila isuutakkami taaval issilarlunika nillersuarallum ta pisorior nissaaertigilerkianangaam kullupallaannaram illuwa mallaapuutialar ila minna Amiilaarn Tämä nimet sunikokaan fan asu bloggen fan takorloorsinnaagukku tämän superman asu piviusunngortissinnaavat. Det man. Igaruyorsun så. Eller alienaaka assut sungiutorlupallussimoo allartiniuliisikkaluarn so. Suliffinningaanni pussaatta tää on niuliivil kan vlogia allartikkusullu ima tää nalunniisallum allartinavilerlu tää näittas allartso aliingikkak tää nangaasungum allartippumina arlaanni ma suliffitin Susassaqangeriorutta ilaannik susassaqangerisaartarami kisam ilaannikku susassaqangeriorutta suliffinni vlogiliulaarmarpa ila vlogitamaan killikkallarniarli ila qoinisiginnaa assi vlogitulliin tikussaagut ila takus paaralusi nu der jo subscribe, deler også kan like, kommentarer så siger mig eller nu når noget så på, eller det går. Kan det stemmer på Adobe Premiere Pro CC det nalunaq ilikkalерпаа ajungila ernimassinglisi uamernimassingliga ila so yes